Lasse Pulkkinen, Väinö Koskinen, Niklas Hatakka, Elias Laine, Rasmus Söderholm, Ethan Brady, Pavel Pankratov ja Lukas Vainio matkaan. Ja tällä hetkellä näyttäisi sieltä radalta 5 Rasmus Söderholm aloittaman terävimmin tämän sekarin viestin seläripätkän. Ja Söderholmin johdolla taidetaan tulla ensimmäiseen käännökseen. Ja itse asiassa Elias Laine ottaa kärkipaikan 29-86, Simmikselle 30-47 ja Setuksen Niklas Hatakka kolmantena. Ja tässä keskiradoilla tullaankin sitten erittäin tasaisesti ja radan 3 Setuksen Niklas Hatakka pitää kolmospaikkaa hallussaan ja tällä hetkellä näyttäisi, että jo tänään kovaa seläriä tykitellyt Elias Laine tulee ja tuo OSK kärkipaikalla ja kärki ensimmäiseen vaihtoon. Oski 1.02.30, Simmis toisena 1.02.78, Seettus 1.04.45. Näin päästään rintamareiden matkaan ja OSK heittää altaaseen Jesper Liitsenin kauhomaan rintauntiosuuttaan. Sitten Simmis tiukasti kannassa, Aleksi Kofrinen nyt altaassa 5 keltalakkien puolesta ja sitten tiukka kaksikko kolmasilassa kiinni tällä hetkellä. Eli Seetuksen Werneri Viisanen ei Helsingin siellä 3 ja 6 rintauntiosuuspuoli matkassa ja tiukka on kamppailu OSK ja Simmiksen välillä tällä hetkellä puolen sekunnin marginaalilla pikkusen johdossa, pikkusen enemmänkin johdossa OSK tällä hetkellä ja Jesper Liitsen siellä sitten häärimmässä rintauntiosuudella. Juuri äsken nähtiin Liitsen myöskin altaassa hieman pidemmällä matkalla ja nyt sitten jälleen tosi toimii, kun OSK on Jesper Liitsen sieltä hyvää vauhtia tällä hetkellä tulee. Simmiksen Aleksi Koprinen pitää sitten tiukasti kyllä OSK on isku etäisyydellä siinä, mutta turkulaisten johdossa 200 metriin tullaan ja näin päästään permasointiosuudelle, kun Liitsen pistelee rintautiosuuden Turun joukkuessa aikaan 1.08.18. Pikkuisen nopeampi oli Seetuksen joukkueesta Werneri Viisanen 0.8.01 nopein rintauimari. Ja perusteluja vievät Rajavaara, Leinonen, Mikkonen, Forssell, Haimi, Nydman, Romanov, Rinne ja tällä hetkellä tilasto ykkönen OSK on nyt napannut sitten selkeän kärkipaikan ja tulee perustelun ensimmäiseen käännökseen selkeässä johdossa. Toisena tulee Seetuksen Leo Mikkonen ja kolmantena tuo joukkueen Simmiksen Lassi Haimi. Ja OSK tässä viemässä karussa ja toisesta sijasta käydään tässä vaiheessa erittäin kovaa taistelua ja näyttäisi edelleenkin, että radan 3 kotijoukkueen Leo Mikkonen painelee siinä toisena, mutta myöskin Simmiksen Lassi Haimi pistelee tiukasti hanttiin ja tällä hetkellä OSK vaihtoon ensimmäisenä Markus Forsellin kiskoessa Oskin kärkeen. Näin päästään ankkuriosuudelle ja OSK:n joukkueessa perhostelijalla Markus Forsell pisti kyllä todella kovan ajan tiskiin. 58.07 oli Forsellin perhosuintiosuus. Se oli perhosista nopein tässä kuumassa erässä. Ja sitten Simmis kakkosena kolmatta tilaa pitää Seetus ja neljäntenä Vaasa. Mutta onpa karussa nyt OSK:n joukkue. Sieltä viimeinen käännös ja altaan mitta alkaa. Näin tulee OSK:n ankkuri Santeri Herpola. Sitten Simmis, jolla ankkurinaan on Lari Tumanov. Seetuksella Oskar Schäl. Altaassa vaasalaisia vier Simon Ravals ja kisaerätys on Seetuksen käsialaa kahden vuoden takaa 3.57.95 ajalla on Seetuksella kisaerätys, sieltä saapuu Santeri Herpola, OSK:lla on voiton välissä enää 10 metriä matkaa, Herpolan pitkiä käsivetoja ja se sujuu äkkiä, sitten tulee Simmis toisena, Seetus kolmantena, Santeri Herpola tuo sieltä OSK:n voittoon ja kiittää maaliin 4.03.53 ajalla OSK sieltä tulee voittoon toisena sitten Simmiksen joukkue 4.06.65 ja Simmiksellä Lari Tumanov ankkurina ajassa 1.54.51.